No niin, tänään on helmikuun 9. päivä 2025 ja lähdettiin testaamaan Amperan rangea. Paljonko ajetaan talvikelillä. Ulkolämpötila on semmonen pakkasta noin -3 astetta ja katsotaan kuinka pitkälle päästään pelkällä sähköllä. Mennään tämmöstä suht kaupunki, pientä maantienpätkää ja tämmöstä sekalaista ajoa tässä. Ja kun lähdettiin äsken liikkeelle, niin alkunäyttö oli 37 kilometriä. Niin katsotaan mikä se toteutunut matka sitten on. Yleensä talvikelillä se matka on +/- 40 kilometriä. Kesällä mennään sinne 60 nurkille parhaimmillaan, ehkä joskus jopa vähän ylikin. No niin, akkuvirta on käytetty ja sillä päästiin tällä kertaa 2 henkilöä oli kyydissä 38,3 kilometriä. Ja kun alussa luvattiin 37 kilometriä, niin aika hyvin tää piti pintansa. Ja bensalle tää vaihtaa sitten automaattisesti niin, että sit edes huomaa juurikasta vaihtoa.